Pudotuspelit jatkuu Montreal Canadiens NHL 25 franchise-modessa. Viime jaksossa me pelattiin yksi NHL-historia hienoimmista sarjoista ja me mentiin Game 7 jatkoajalle jatkoon Tampa Bayta vastaan. Seuraavaksi on luvassa toinen pudotuspelikierros ja jakso alkaa tästä. Kuka meillä on vastassa? Florida Panthers! Hoho! Se sama peikko, joka jossain toisessa ulottuvuudessa oli meidän Toronton haaveiden tiellä. Monta kertaa. Mutta nyt ei olla Torontossa, nyt ollaan Montrealissa. Florida Panthers vastassa. Se on aina kun itäisessä konferenssissa pelaa, niin tietää aina, että tää jengi tulee vastaan. Herra Jumala! Reinhard Barkov Tkachuk 96, 98, 97. Mitä? Anteeksi, mutta mikä tää ykköskenttä on? Mä luulen, että Tampalla oli hyvä ykkönen, mutta tää taitaa olla vielä... Ei, tää on ihan uskomatonta. Aika sama kuin Tampalla. Ihan uskomaton ykkönen ja sen jälkeen vähän laskee. Totta kai ihan ok, mutta ei mitään verrattu ykköseen. Puljujärvi päässyt pelaamaan kokoonpanoa. Tryout-sopimus näköjään tuottanut tulosta. Mut pakisto, hei. Ei ole Floridalla yhtään niin hyvä kuin Tampalla. Ja maalissa on Bobrovski. Ikä on 37, overall on tullut alaspäin tässä toisella kaudella. Ei oo yhtä hyvä jengi kuin Tampa Bay oli ekalla kierroksella. Ei ainakaan paperilla tietenkään, mutta tässä on pudotuspelien ensimmäinen kierros. Florida voitti Toronton 7. pelissä. Oli Montreal-Toronto matchupi erittäin lähellä. Muuten täällä on aika lailla jengiä, ketä sä odotatkin. Paitsi Seattle Kraken on yllättävästi päässyt kans toiselle kierrokselle. Mä menen samoilla kentillä, millä mä pelasin Tampasarjan lopussa. Rantanen kakkosen keskellä. Tää vaikutti toimiva kolmoskenttä, teki ratkaisumaali ekalla kierroksella. Ja pakisto ja totta kai Wallstead maalissa. Tosi tasastahan tääkin on paperilla nyt taas. Meillä on enemmän syvyyttä kuin Floridalla, mutta Floridalla on se kärkikenttä ihan niin kuin Tampalla, niin vaan ihan uskomaton. Mutta jos me voitettiin Tampa, niin kyllä mä väitän, että Floridakin kaatuu. Florida voitti 10 peliä vähemmän runkosarjassa kuin Tampa. Mutta Floridalla on silti kotietu. Ensimmäinen peli Floridassa, ensimmäinen erä. Miten tää sarja lähtee? 3-0, mikä statementti meet pöytään. Dadunov, Dorofejev, alivoimalla ja Wenberg. Alakentät vielä suorittaa. Toinen erä. 5-2, kyllä. Kolmas erä, eihän tästä pitäisi olla mitään hätää. 6-4 voitto, hienoa. Pääsi vielä maalin päähän Florida, Reinhardt ja Barkovin maaleilla, mutta Patrick Laine ratkaiseva maali, ihan tuolta maaliviivalta. Ja Montreal ottaa ensimmäisen kiinnityksen Floridasta numeroin 6-4. Loistavaa äijät. Meillä on hyvä momentum nyt koko joukkueessa. Miten Montrealin asenne menee alaspäin? Haloo nyt. Se voi tiedätkö olla, että joku Rantanen on vähän kiukkunen, kun se laitettiin kakkoseen. Katsotaan. Cole Caulfieldilla joukkojen huonoja asenne. Caulfield, meidän paras playoff-pelaaja ollut. Mitä siellä tapahtuu? Täällä on Laineella, Susukilla, hyvä asenne, Montour. Suuri osa joukkueesta on erittäin positiivisella fiiliksellä, niin kuin pitää ollakin. Mikäkään Cole Caulfieldilla vaivaa? Mutta ei mitään. Toinen peli Montrealissa, ensimmäinen erä. Nyt samaa peliä vai kuin ekas pelissä. Isomaalinen ottelusarja. Jesse Puljujärvi maalaa ja me ollaan 2-1 häviöllä toiseen erään mentäessä. YVllä heti ei tehty. Toinen erä. 5-1. Oho. Okei. Eka peli näytti vähän meidän dominoinnilta, mutta nyt se menee kyllä Floridan dominointiin silti tää toinen peli. Mutta me voitettiin yksi peli jo Floridassa. Kotietu varastettiin, joka on tärkeintä. Katsotaan vielä, jos kolmanteen erään saisi jonkunlaisen comebackin viritettyä, mutta aika nopeasti tarvitsisi kyllä maali. 10 jäljellä. Joo, simuloidaan loppuun. Ei saatu mitään aikaa. 5-1 Floridalle turpaa, mutta voitettiin toinen peli vieraissa. Tää on tosi tärkeätä. Nyt takas kotiin Bell Centeriin. NHL:n parhaimmat fanit ja äänekkäimmät fanit. Vuotaan vastustaja ulos kentältä. Four Nationsissakin on nähty. Tai Four Nationsissa nähtiin. Mutta kolmas peli paikkana Montreal. Come on äijät, tää on todella tärkeää, jos saisi se 2-1 sarjajohto. Ensimmäinen erä. 1-1. Tiukka on Barkov ylivoimalla. Ja Wenberg. Wenberg on tosi hyvän sarja. Oli hyvä hankinta Wenberg tossa just ennen trade deadlinea meillä. Toinen erä. Nyt se johtaa. 1-1. Tiukin peli sarjasta tähän asti. Kolmanteen erään mennään. YV. Ei, siis meidän YV on varmaan meidän huonoin osa tätä joukkuetta. Me johdetaan laukauksissa 32-21, mutta ei saada kiekkoa maaliin. Hei, nyt maalin tekijöitä äijät, come on. 7 minuuttia jäljellä, 6 minuuttia, 5 minuuttia. Taitaa ekan kerran joutuu GM mennä katto peli. Viimeinen minuutti. YV! Oho, me aloitetaan toinen jatkoaika YVllä. Nyt oli säijät paikka iskee. Jatkoaika. 30 sekuntia meillä on vielä YVtä jäljellä. Lundell heittää päätyy. Montreal-falit on jännittyneitä. Ensimmäinen kerros otti kyllä mehut pois monesta fanista, mutta... Ai herra jumala, mikä taklaus Mikkolalta. Montour viivasta! Tarkat silmät! William Eklund ennen kauden alkuun, meidän paras prospekti. Toiseksi paras prospekti. Vex!
Montour tilalle. Tän takia iso ratkaiseva jatkoaikamaali kolmannes pelissä. Fanit on innoissa. Sieltä lähtee tarkka kuti ja Bobrovski imee. Oli kyllä hyvä maskikin maali edessä, mutta hyvin se veto löytää maskin läpi. Kolmannen pelin jälkeen katsotaan vähän jengin pistepörssiä. Mikko Rantanen noussut pistepörssissä kärkeen, mutta vaan 7 pistettä itse asiassa 4 eri pelaajalla. Meillä ei ole mikään kenttä, mikään pelaaja selkeästi noussut esiin näissä playoffeissa. Tää on tasasta pisteen tekemistä ollut kaikilta meidän kentiltä. Mänthälä vaan 1 maali playoffeissa, oli nimittäin aika tärkeä. Game 7 OT-maali. Mitäs mä luulen, että Wallstead on ollut meidän paras pelaaja nämä pudotuspelit. Joo, Wallstead 92,4% ja 255 päästettyjen maalien keskiarvo. Oikee äijä hommattiin meidän ykkösmaalivahdeksi heti tämän sarjan alkuun. Mutta nyt 2-1 sarjan johto. Vieläkin ollaan Montrealissa. Olisi paikka mennä 3-1 johtoon ensimmäinen erä. 3-1. Kamoäijät Evans Hudson ja Mikko Rantanen. Heräileehän se 15,5 milliä. Hukko sieltä. Toinen erä. 3-3. Ai. Nyt vuotaa puolustus ja Florida aloittaa heti YV:llä. Huhhuh. Mitä täällä kentällä tapahtuu? Floridalla on 40 laukausta, meillä on 17. Me ollaan ihan helisemässä. Herran jumala. Nyt on kyllä Florida tullut statementilla. Floridalla on melkein 50 laukausta. Tää kun saatais varastettua. Kuka nousee esiin vielä lopussa? 2 minuutti kellos. Pakko mennä kattoo tää pelin loppu. Minuutti jäljellä. Löytyisikö ratkaisijoita? Siis Florida on ihan täysin outplayannut meidät tässä matsissa, mutta siellä on Malcolm Subban Floridalla maalissa. Mielenkiintoista. Bobrovski on penkitetty. Siellä on kakkosveska maalissa. Nyt pitää testata. Malcolm Subbanilla ei ole mitään playoff-kokemusta. Ja Caulfield! Terve mikä seivi Subbanilta. Meillä on maalivahti pois. Miten Subban on saanut NRistä paikan? Ja mitä nyt siellä on Bobrovski? Mitä tekee Florida? Voittelee Dorofeijä meitä. Florida vaihtaa veskareita niinku vaihdoista. Okei. Toi onkin ihan uudenlainen taktiikka. En oo tommoista nähnyt ennen. Mut joo, pari hyvää paikkaa ollut tasoittaa. Ja Caulfield. Nyt on hyvän näköinen. Äijät tasoittaa tän vielä. Mulla on täys luotto. Me ollaan oltu kyllä klutseja koko playoffit. Ratkaisuhetkellä ollaan löydetty ne sopivat pelit. Ne oikeat pelit. Meillä on vielä kaikki kentällä, ketä mä haluunkin. Ykköskenttä, Caulfield, Suzuki, Dorofeija. Mikko Rantasella höystettynä. Montour Hudson viivassa. Ja Mikko Rantanen siellä oli se one-timeri. Ja Rantanen. Meneekö Caulfield? Vitsi mikä. Nyt kyllä Florida selvii. Aivan jäätävä ollut meidän viimeinen minuutti, ei olla vaan tehty. Hei, päälle nyt! Me ei mennä päälle, kun meillä on tyhjä maali. Ei, ihan käsittämätöntä. Ja sarja on 2-2. Se Tampa-peli meni niin jännille. Game 7 jatkoaika. Ja tää on menossa samaan suuntaan. Vähintään Game 6 nähdään tässäkin sarjassa. Oli kyllä paikat tasoittaa toi peli. Oliko Floridalla jopa klutsi? Malcolm Subban pelasi siinä 20 sekuntia, kävi vetää yhden vaihdon ja sitten Bobrovski takas askiin. Ja noin. Florida on varastanut kotiedun takaisin ja 5. peli on sitten taas Floridassa. Nämä kentät on toiminut ihan ok. Tääkin sarja ihan hyvää peliä. Lopus tossakin oli täydet chanssit tasoittaa kyllä. Varsinkin kun katsotte meidän ylivoimaa. Siis 12,5% koko playoffit. Kyllä se nyt vähän parani kun me muutettiin sitä tuossa ekalla kierroksella, mutta en mä tiedä. Mä en vielä tee muutoksia. Ehkä Martinille meidän vähän juttelee nyt. Et Martin nyt on niinku sitten kauden tärkein peli seuraavaksi. Sä tiedät se itekin. Pelisuunnitelma. Mikä nyt on pelisuunnitelma? Mä haluaisin Martin jopa, että sä annat meidän kärkipelaajille enemmän jää-aikaa nyt. Nyt mä haluan, että kärkipelaajat pääsee ratkaisemaan. Jää-ajan jakaminen on yleensä minun heiniäni. Martin, varo sanojas. Mä oon se GM, mä voin antaa sulle mono ihan milloin vaan. Varsinkin hyökkääjissä. Nyt Martin, panostus parhaisiin. Minulla epäilykseni tästä liikkeestä, kun otetaan huomioon, miten hyvä ylimmän 9 hyökkäämme syvyys on. Mutta teen muutoksen. Juuri näin. Kyllä sä voit silti peluttaa hei 3-4, mutta nyt enemmän. Enemmän 1 ja 2 taskiin. Siinä on syy, miksi niille äijille maksetaan. Siinä on syy, miksi Mikko Rantanen on saanut 15,5 milliä. Kaikilla on syy. Ja nyt 5. peli Floridassa. Ottelusarjan tärkein matsi tähän asti. Ensimmäinen erä. Ja 3-1. Juuri näin. Suzuki Google ja Rybacker. Kannattaa niitä kärkikenttiä laittaa kentälle. 2 pakkia tehnyt maali. Mutta Florida jälleen johtaa 10 laukauksissa. Me ollaan taas vähän helisemässä. Onneksi maalinteko on nyt ihan hyvä. Toinen erä. Ja 3-1 vieläkin. Ja Florida johtaa 34-17 laukauksissa. Tää on ihan Wallsteadin show tällä hetkellä. Wallstead ja puolustus. Noin. Floridalla on 40 laukausta. Auttakaa nyt Wallsteadin äijät ja YVllä ei tietenkään. Toinen YV.
Oikeasti, että milloin me tehdään YV-maaleja. Tää on ihan käsittämätöntä. 5 minuuttia jäljellä. Floridalla on 46 laukausta. Minuutti aikaa. 40 sekuntia. Herra jumala. 47 laukausta Floridalla. Ja me voitetaan 3-2. Nyt mä sanon kyllä äijät, että viimeiset 2 peliä me ei olla edes pelattu kauhean hyvin. Nyt toi oli aivan Wallstadin varastama peli. Aivan täysin. Nyt on ratkaisupaikat sitten. 6. peli ja paikkana on Montreal. Come on äijät! Ootteko te valmiita? Pitäisikö pitää pikku pregame puhe? Te ootte vedannut koko elämänne tätä hetkeä varten. Konferenssifinaalit olis monella teillä edessä ensimmäistä kertaa. Itse asiassa taitaisi olla kaikilla paitsi Mikko Rantasella ja Montuurilla. Ei taida olla ihan näinkään. En mä tiedä mun pelaajia. Ihan sama, voitetaan. YV:llä heti. Ensimmäinen erä. Ja näin. 1-0. Cole Caulfield. Moraali on vähän maassa jostain syystä, mutta äijä silti suorittaa. Toinen erä. Ja näin. 2-1 johto. Ja vihdoinkin tehtiin YV-maali. Dorofejev YV:llä. Reinhardt on ollut kyllä todella hyvä tämän koko sarja. Jälleen maali Reinhardtille. 3. erä. Florida on selkä seinää vasten. Päästäänkö me konferenssifinaaleihin? Vihdoinkin me johdetaan laukauksissa. Ja näin. Evan Rodriguez painaa ihan tuolta sivusta. Ei voi mennä Wallstead tuolta maaliin. Ohoi! Ja Montour! Ja Dorofejev! Voi mä hieno mun silmää. Piilari ihan päin perset, mutta ei se haittaa. 4-2. Ja 5-2. Ja näin. Florida Panthers on kaadettu. Älä nyt vielä. Joo. Noniin. Yes. Ja Florida Panthers on kaadettu. Ja meidän tie on konferenssifinaaleissa. Uskomatonta. Tampa Bay kaadettu. Ja Florida kaadettu. Todella varmasti, varsinkin tää Florida-sarja. Teet paljon maaleja ja hyvä maalivahtipeli, niin se riittää. Ja New York Rangers vastassa konferenssifinaaleissa. Mennään nämä konferenssifinaalit tähän samaan jaksoon. Sen verran nopeasti saatiin tuo Florida läpi. Rangers on voittanut Carolina 4-3 ekalla kierroksella ja 4-1 Devilsin. Siellä on aika vakuuttavat playoffit ollut. Toisella puolella kaavio on Colorado tai Seattle. Pistepörssissä Caulfield, Suzuki suorittaa. Dorofejev, uusi ykkönen suorittaa. Mikko Rantanen 8 pistettä -5. Hei. Rantanen! Me joukkue pärjää, mä en halua olla liian kriittinen Rantanen, mutta enemmän kyllä vaaditaan. Ja Wallstadilla 92,5% vieläkin. Se on kyllä ollut aivan eläin. Joo, muuten yksi juttu, minkä mä oon unohtanut tehdä näihin playoffeihin. Runkosarjassa meillä on loukkaantumista pois päältä, ettei tarvi hinkata noita vitsin kenttiä koko aika. Mutta playoffeihin mä lupasin ne päälle. Mä en oo vielä laittanut niitä päälle. Ihan katastrofi. Tää tuntuu nyt puoleksi kusettamiselta. Mutta se on sama ollut kaikille. Mutta nyt mä laitan konferenssifinaaleihin loukkaantumiset päälle. Pahoittelut, ne olisi pitänyt olla jo aikoja sitten. New York Rangersin rosteri. Zibanejad 92. Trocheck ja Panarinin kanssa. Okei. Rangersin joukkue paperilla näyttää varsinkin hyökkäys paljon huonommalta kuin mitä me pelattiin tossa ekalla ja toisella rundilla. Ehkä Rangersilla on pikkasen enemmän syvyyttä kuin oli Tampalla tai Floridalla, mutta ei oo semmoista yhtä hullua ykköskenttää, vaikka tääkin tietenkin on aika hyvä. Mutta pakisto on hyvä. Ja siellä on sarjan paras puolustaja Adam Fox. 95 overall, terve. Ja tässä on sitten Rangersin iso ase. NHL:n paras maalivahti Igor Shesterkin. Tulee ole paha ohitettava. Vasilevskikin oli kyllä reikän juusto ajoittaa ensimmäisellä kierroksella, eli meillä on kokemusta näistä kovan luokan venäläismaalivahdeista. Nyt ensimmäinen peli, jälleen ollaan vieraissa. Ei meillä tuo ole kotietua koko playoffien aikana. Ensimmäinen erä, Rangersia vastaan. Ja 3-0. Aikamoinen statementti Rangersilta saman tien. Kaliev, Kreider ja Zibanejad. Nyt ei ajat tultu kyllä yhtään valmiina tähän pudotuspelisarjaan. Toinen erä. 4-0. Herra jumala äijät. Mitä täällä tapahtuu? No ja 5-0. Tän pelin voi kyllä skippaa. Siis tää on ollut aivan täysin. 9-1 turpaa ensimmäisestä matsista. 9-1. Yleensä mä en reagoi kyllä yhden pelin perusteella, mutta herra jumala. Joo, nyt tehdään vähän muutoksia. Nyt pakko tehdä jotain. Rantanen nyt tulee tuohon ykköskenttään. Siis Rantanen pitää saada hereille. Mä laitan Caulfieldin, Suzuki ja Rantasen nyt ykköseen. Siinä on meidän 3 parasta pelaajaa, niin ne nyt pelaa kimpassa. Mä laitan Kirby Ducky tuohon kakkosen keskelle takaisin. Sit Dorofejev ja Laineen kanssa. Juuri näin. Tää on aika samaa, mitä meillä oli runkosarjassa sitten. Ja sit 3 Evans, Heineman, Mäntä. Pidetään jengi muuten samana. Toinen peli New Yorkissa. Toivottavasti muutokset auttaa. Ensimmäinen erä.
Mitä täällä tapahtuu? Me ollaan tää on ihan isät vastaan pojat tällä hetkellä. 2-0 New Yorkille. Ja 3-0 taas. 4-0! Mitä täällä tapahtuu? Siis meidän äijillä on mennyt ihan vellit housuun, kun voitettu 2 kärkijoukkoja. Ja sitten on Rangers vastassa. Ei tässä pitäisi olla mitään hätää. Noniin, 4-2 saatu toisen matsi. Todella iso. Heinemanilainen maali. Toivottavasti tää nyt herättelee. Nyt meidän maalivahtipelikin on vähän hävinnyt tähän. Ja Dorofejev! Noustaisiko 4-0 Game 2? 4-4! Dadunov neloskenttä. Kamo hyökkäys. Noniin. Puolustus on vähän niinku kantanut tätä meidän jengiä koko playoffit, niin nyt nähdään hyökkäyksetkin sitten isoja otteita. 5 minuuttia kellosta, 4 minuuttia kellosta. Jatkoaika taidetaan nähdä. Ylivoima! Tehtäisikö lopussa 30 sekuntia? Ja jatkoaika. 4-0 ollaan noustu vielä. Olis hienoa kruunata tää. Rangers olisi ihan sekasi. New York Times kirjoittaisi hirveitä farssiotsikoita seuraavana päivänä. Molemmat tietää, että Stanley Cup olis lähellä, jos tämän pystyisi hoitamaan. Hieno kaafiat, hieno blokki. Suzuki ja Mikko Rantanen! Nyt olis paikka, Rane! Nyt on sun paikka! Ei. Ja Foxi vielä tikkarin Ranelta. Mikko on mun silmätikku, mä tiedän. Pari isoa maalia tällä kaudella, mutta Mikko Rantanen on ollut iso pettymys. Jos sillä olisi joku 9 millin pahvi, niin mä en olis näin en olis näin kriittinen, mutta 15,5 miljoonan sopimus. Tuliks jäähy? Martti, hei! Mitä sä näyttelet käsimerkkejä? Sori, mulla meni ihan ohi. Montour! Tuomari! Mitä siellä tapahtuu? Mistä tulee vihellys? No eihän se edes osunut käsille! Siba filmaa! Sitäkö se Martin näytteli, että hienosti meni? Katsotaas nyt. Maila. No eihän se nyt osu! Kato, Baueri osuu! Ei jumma! Ja Rangers, kotituomarit. Nyt on paha. Hieno Evans. Meillä on kyllä hyviä AV-pelaajia joukkueessa. Ei jäy Wallstein. Vähän pomppinut rällällä. Mä niitä. Kuule. Aikoon tilaa Kuulella. Jäätävä save Wallstein. Tätä me tarvittiin. 30 sekuntia jäähyy tapettu. Tai jäähyy jäljellä ja se on se Wallsteinin räpylä. Selkeästi skautattu Rangers. Sieltä paljon tulee kuteja nyt sinne. 15 sekkaa enää kestettävää jäähyä. Foxi. Hyvä syöttö Lafreniereille ja Wallsteinilta. Hieno save. 4 sekuntia enää jäähyä. Kuhle alueelle. Hieno Reinbacker. Noniin, päästään boksista. Hyvä purku. Hienoa. Saadaanko yli? Saadaanko yli? Hyvä Suzuki. Vitsi, se on meidän kapteeni. Näyttää sitä seetä. Noin pitää kapteeni pelata. Ja Ranta tulee! Herran jumala, millä muuvilla Wallstein. Kiekko käy melkein maaliviivalla. Rangersilla täyspaine. Keskelle Lafreniere, ei Kalje. Mitä CV Wallsteinilla. Nyt Wallstein pitää meitä pelissä mukana. Pois alueelta nyt Laine. Lafreniere. On niin paljon tilaa nyt. Wallstein on ollut varmaan 3 spagaatista jatkoajan aikana. Caulfield. Nyt olisi mun ykköskenttä. Ja Rantanen jälleen kerran. Näytä nyt Mikko jotain. Hieno syöttö Suzukille. Vastustajallakin on maalivahti. Lebankille. Hieno. Pelivä Wallstein. Hyvä. Mitä? Kuka on 51? Silmät nyt päähän. Dorofejev. Montour. Montour on ihana. Kattokaa kun se heittelee. Montour on jopa playoffien paras pakki. Hudsonkin oli aika paljon miinuksella. Shesterkin. Hyvä haku Mäntä. Teki ekalkin kierroksen sen ratkaisumaali. Mulla on tietty luotto Mäntään. Heitä Montour se. Just näin. Raideri selälle. Uudistettu kolmoskenttä jatkaa. Evans, Mäntä ja Heineman. Evansilta tärkeä voitto. Heineman! Keskelle Shesterkin on maassa ja siellä se on. Come on äijä. Todella iso voitto. Ja Wallsteinilta järkyttävän isoja koppeja tossa jatkoajalla. 4-0 tappioasemasta nostaa Rangersia vastaan. Tää sai momentumin meille nyt. Siellä ja Foxi laittaa omiin vielä. Kuvitelkaa, Rangers aloitti tää ottelusarja 14-1 maalierolla. Ja sarja on 1-1 silti. Nyt päästään Bell Centeriin. Le Montreal Canadiens. Osaspa ranskaa. Bonjour Montreal. Okei, mä lopetan. Ensimmäinen erä. 1-1. Heineman jälleen kerran. Vitsi, on kaveri ollut iso. Hei, nyt me alkaa päästy 3 maalia eka erää. Tää on jo kehitystä edellisistä peleistä. Toinen erä. Ja Rangers. Mitä 4-3? Ja Mikko Rantanen 2 maalia. No niin, Mikko. Rangers johti jo 3-1, mutta me tehtiin vielä 3 maalia peräkkäin sen jälkeen. 13 minuuttia kellossa ja Artemi Panarin yllättää Wallsteinin. 4-4 jälleen kerran. Herran jumala. Ylivoima. Pitkä YV ei tehdä. Ja Noija Sibanichev heti perään. Miten on 5 maalia mennyt taas? Ja Dorofejev 5-5. Mikä tää ottelusarja on? Meneekö jatkoalle jälleen?
Tää on pakko mennä katsomaan. Jostain sitten kumpikaan joukko ei pystynyt puolustamaan. Mikolta hyvä haaste. Rännikiekko. Hudson on siellä ensimmäisenä. Hudsonin pitäisi päästä täältä kiekon kanssa, just näin. Tän takia meillä on kiekollinen Hudson tuolla. Dorofejev. Rantanen! Dorofejev! Millä muuvilla? Näittekö? Kämmerrysty, mihin menee? Ja sieltä niin. Backhand, forehand. Ja Tamin sanoin, bum. Moni on epäillyt Montrealia. Media on epäillyt koko kauden Montrealia. GM on haukuttu. Journal de Montreal vai mikä lehti niin oli haukkunut GM-muuveja. Ja tässä on lopputulos. Me ollaan 2 pelin päässä Stanley Cup-finaaleista. Tää on ollut ehkä jopa vähän yllätys itsellekin, mutta kyllähän mä oon koko kauden kehunut tätä meidän rosteria. Täällä pitäisi päästä pitkälle. Mutta nyt 4. peli Montrealissa. Kattokaa muuten Rangersien tehtyjen maalin keskiarvon pudotuspeleissä. 4,33. Meillä on 3,13 tehtyjen maalin keskiarvo ja 3,50 päästöjen maalin keskiarvo. Ja me ollaan silti tässä tilanteessa. Meidän YV ja AVkin on ihan p***kaa. Meidän kaikki tilastot on ihan sontaa, mutta me silti voitetaan pelejä. Tää on vaan voittava joukkue nyt. Ensimmäinen erä, Game 4. Noniin, taisin puhua vähän liikaa. Ranta tekee YV:llä ja ollaan taas perässä. Mutta vaan 1-0. Paljon tullut maaleja tässä sarjassa. Toinen erä. 2-1, just näin. Caulfield YV:llä. Vihdoinkin YV-maali. Ja Evans painaa toisen. Iso. YV. Heti YV 3 erä alkuun. YV Rangersilla. Nyt kestäkää. Pitkä on YV. Hienoa. Hyvä AV, hyvä Vasteed. 30 vetoa Rangersilla, 1 maali. Nyt on ollut puolustava matsi. Ihan erilainen matsi ollut kuin nuo edelliset. Minuutti jäljellä. Onko siinä? Kyllä! Ja Montreal Canadiens siirtyy 3-1 johtoon. Fanit innoissaan. Fanit on jo Montrealin kaduilla odottamassa sitä finaalipaikkaa. 5. peli Montrealissa. Eihän tätä sarjaa voi enää hävitä. Meidän pitäisi hävitä 3 peliä putkeen. Ja me ollaan ollut tämmöisessä formissa. Ensimmäinen erä. 2-2. Maali ei kyllä tule. Ja Patrick Lainekin, Fortnite-kaveri, 2 maalia ensimmäiseen erään. Laine nousee esiin. YV, olisiko hattutemppu Laine? Ei, one-timer pauku. Toinen YV heti. Ei tehdä. No niin, skipataan tää toinen erä tästä. Ja näin, 3-2 Kyrpindak. Me ollaan erään päässä Stanley Cup-finaaleista. YV:llä heti. Ja Rangers heti YV:llä. 15 minuuttia. Menee jännäks tää. Ja YV. Me saadaan paljon YV:tä, mutta me tehdään niin harvoin. Erikoistilanne pelaaminen on ollut heikkoa, mutta sillä ei ollut mitään. Taas YV. Kun meillä olisi paikka laittaa homma pakettiin näillä ylivoimillaan. Ja sitten Trocheck ja Rangers heti YV:llä. Ei kai. Ja jatkoaika. Onhan se pakko mennä katsomaan. Maalilla Montreal Canadiens on Stanley Cup-finaaleissa. Rebuildin piti olla pitkä ja hikinen. Joukkueessa on vielä paljon nuoria pelaajia. Aika ei pidä olla vielä. Mutta onko se sittenkin? Ei kun sori, 5. peli. Me ollaan muuten New Yorkissa takaisin. Ei tää ollutkaan kotipeli. No tää on vielä parempi nähdä Rangers-fania itkevä voittomaalin jälkeen. Caulfield. Mikko Rantaselle. Rantanen keskelle ja lämäriä ei mene sisään. Sarjan ekat 14 maalia. Rangers teki niistä 13. Mutta Rangers on selkäseinää vasten. 3-1 ottelusarjaa häviöllä. Laine. Nostaa kiekko. Oisko Patrick Laine? Hattutempulla finaaleihin! Chesterkin 0. Laine on peli päällä tänään. Puolustuspaalautus, iso voitto Evansilta, mutta silti Rangers saa kiekoja viivasta kuti koko aika. Ne on skautannut Wastedin räpylää jostain syystä. Jatkuvasti, joka veto räpylälle. Heinemanille, Evansille, Mäntälle, Mäntää, rystyllä hakee, yllättävä laukaus. Trocheck alueelle, Panarinille, Panarin on auki ja Wallstead 0. Trocheckin 2 kertaa. Kyrpidak aloituksessa. Viivaan. Hudson, Mäntä, Heineman, 2-1, Mäntä keskelle. Mäntällä on tuo rystynyt, se on joku se signature move. Ykköskenttä hyökkäyspä aloituksessa Susukilta iso voitto ja Caulfield! Chesterkin pitää Rangersin kauden elossa. Lindgren, Panarin. Trocheckille, Panarin. Vasteet torjuu. 5 minuuttia ensimmäistä jatkoaikaa jäljellä. Lafreniere, nyt mennään päästä päähän. Kaliev ja Vasteet jälleen! Kytil! Tää rupee olemaan ihan Carey Price-maista meininkiä täällä Montrealin maalissa. Ryder. Lebankille. 2 minuuttia jäljellä. Kuinka pitkään tää jatkoaika kestää ja Wallstead. Ettekö te usko jo, et se ei mene sieltä räpylältä tolle kaverille? Laine tulee. Ja Laine heittää dumppia. Mitä sä teet, Pate? Nyt oli hämärä ratkaisu. Ja tosta jäähy! Tuomari kai playoffeissa saa taklata. Hei, tuomari! Siis aivan puhdas taklaus kyljestä.
Laitaa vasten. Ei tää oo mitään salibändiä. Ai. Tuomari Gary Bettman haluu nähdä lisää otteluita tässä ottelusarjassa. Zibanejad, Panarin, Lafreniere, Rangersin ylivoima. Nyt pitää kestää Panarin ja Waasteet. Zibanejad, Panarin. 1v1. Ei voi päästä. Ei noin mene ikinä. Trocheck vastaa Anthony Mantha. Miksi meillä on Mantha ottaa puolustuspallotusta kun 4 sekuntia? Ei! Laituri aloittaa St. Louis. Nyt valot päälle. Ja viiva ja Wallstead. Ei ole totta. Kaikki jää. Toinen jatkoaika. Vielä on minuutti 20 Rangersin ylivoimaa jäljellä. Se on pitkä aika kestettäväksi. Montour. Wenberg. Evans. Nyt on Evans paikka. Shesterkin. Ei kyllä noilla vedoilla yllätetä Shesterkin, niin Evans viiva Montourille. Menettää. Fox. Lafreniere. Nyt on ei voi antaa noin paljon tilaa kävellä. Kuka se pakki oli siinä? Ja New York Rangers on vieläkin elossa. Me joettiin 3-1 tätä matsia. Ei mitään. Sarja siirtyy takas Montrealiin. Kuka meillä on? McNabb! Meidän iso hankinta. Ei, meidän iso hankinta Slavkovski-treidissä antaa Lafrenierin kävellä P-pisteiden väliin. Herran jumala. Ei oo kaukana, että Waasteet saa sen kiinni, mutta ei riitä. 6. peli. Montrealissa. Kotifaneen edessä. Meillä on vieläkin paikka ratkaista tää sarja. Hei, vieläkin 2 peliä. Tässä ei oo mitään hätää. Ensimmäinen erä. Ja New York Rangers. Rangers ei kaadu ilman taistelua. Artemi Panarin jälleen kerran. Aika mones maali Panarille tässä sarjassa. Toinen erä. 0-1 ollaan häviöllä vieläkin. Ei maalia. Rangers ylivoima. Laukaukset on 33-23. Ei oo totta. Hei äijät. 5-4. Come on! Ja Caulfield vihdoinkin YV-maali. Tää oli todella iso. Ja YV. Toinen YV. Ja sieltä 2 YV-maalia. Ykkös YV iskenut 2 kertaa. Dorofejev ja Caulfield. Vihdoinkin se ylivoima. Ja Mikko Rantanen! Ja näin. Montreal Canadiens on Stanley Cup-finaalissa. Come on! Nyt jäi näkemättä sen palkinnon nosto, mitä me saadaan Itäisen konferenssin johdosta. Tää menee mun piikkiin, mutta sillä ei ole mitään väliä. Me ollaan Stanley Cup-finaalissa. Kuka olisi uskonut? Minä. Mä uskoin. Mä oon alusta asti uskonut. Ja Martin St. Louis haluu keskustella. Come on, Martin. Haluaisimme päästä Stanley Cup loppuotteluihin tällä kaudella ja olemme tehneet sen joukkojen valmis kilpailevan mahtavasta palkinnosta. Kattokaa nyt, johdon asennekin nousee huomattavasti. Tää on uskomaton saavutus, Martin. Mutta job is not finished. Stanley Cupin finaali seuraavaksi. Ja vastassa on Colorado Avalanche. Mikko Rantasen vanha seura. Huhhuh.